lokakuun 19. päivänä Mars ja Pluto tulee tarkkaan yhtymään keskenään. Ja tämä aika tästä tämän kuun loppuun on todella voimakasta, tehokasta, semmoista intensiivistä aikaa, jolloin voi saada niin kuin omassa elämässä asioita eteenpäin ihan hurjan tehokkaasti. Tärkeintä tämän omassa elämässä etenemisen kannalta on se, että keskittyy sellaiseen tekemiseen joko töissä, vapaa-aikana tai kotona, joka on mahdollisimman mielekästä, tuntuu hyvältä, että tuntuu hyvältä käyttää se energia siihen. Ei ole kysymys siitä, että pitäisi saada kauheasti aikaan tämän jakson aikana, vaan kysymys on siitä, että se tekeminen on mielekästä, koska kaikki sellainen mielekäs tekeminen vie elämää ihan hurjalla vauhdilla eteenpäin. Ja jotta sen voi tehdä, niin tarvitaan aika paljon uskallusta, sellaista sisäistä uskallusta ja voimaa pitää kiinni omista jutuista ja uskaltaa keskittyä näillä eri elämän alueilla sellaisiin juttuihin, jotka todella merkitsee itselle jotakin. Yksi hyvä keino saada semmoista tuntumaa siihen omaan energiaan on astrologia ja astrologiset tulkinnat. Mä tässä vaiheessa mainostan kahta tulkintaa. Toinen on luonteesi voimat, josta, jos sellainen on, niin kannattaa lukea se Marsin kuvaus ja katso, että minkä tyyppistä se oma energian käyttö kaikkien parhaimmillaan ja puhtaimmillaan on. Se ei ole kuitenkaan koko totuus, vaan vielä semmoinen syvempi merkitys sille Mars-energialle löytyy sisäinen soturitulkinnasta, joka on karmallinen tulkinta ja kertoo siitä, että minkälaisia valmiuksia meillä on edellisten elämien takaa työskennellä tehokkaasti, toimia tehokkaasti, saada se oma tehtävä tai oma missio suoritettua täällä maan päällä ja tämänkertaisessa elämässä. Ja se on jotain sellaista, joka nimenomaan tässä tilanteessa, kun tutkitaan Mars-Pluto-yhtymää, niin se on sellainen, jolla on suuria vaikutuksia. Sitä pystyy käyttämään tehokkaasti hyväksi siinä, että rohkaistuu olemaan oma itsensä, toimimaan just itselleen kuuluvalla tavalla, puolustamaan itsensä, jos siihen on tarvetta. Eli tämä on yleisesti, ja sitten mennään katsomaan asiaa merkki merkiltä. Neitsyön merkki osuu kolmiossa tähän Pluton ja Marsin yhtymään. Ja tällainen tämä kolmioasema, kolmiokuvio merkitsee tosi suuria tehoja minkä tahansa oman tekemisen kanssa. Ja sitten siellä on vielä noususolmu niin kuin hyvin lähelle samoissa asteissa, että neitsyet on oman elämänsä kanssa sellaisessa kohokohdassa, nousukohdassa, sellaisessa vaiheessa, jossa on helppo pistää niitä asioita järjestykseen, helppo saada niitä menemään. Siellä on tällainen hyvin valtava, tehokas, joskus myöskin pelottava myötätuuli takana. Ja koska tämä noususolmu on siellä, niin tässä ajassa on mahdollisuus ylittää sellaisia edellisestä elämästä mahdollisesti tulevia häiriöitä tai esteitä tai jännitteitä hyvin luonnollisella ja positiivisella tavalla. Tekemällä sitä, mikä tuntuu itsestä hyvältä ja luontevalta. Sillä voi todeta, että neitsyön jakso on myös net ja neitsyt niin sellaisessa erinomaisessa asemassa suhteessa tähän Pluto-Mars-yhtymään. Ja mitä ikinä siellä on suunnitelmia, ajatuksia, ideoita, joita tekisi mieli lähteä niin toteuttamaan eteenpäin, niin kannattaa ehdottomasti ottaa niistä semmoinen
kunnon ote ja lähtee vaan eteenpäin. Tämä on aikaa, tämä on sellaista jaksoa, jolloin kaikki, voi sanoa, että kaikki onnistuu. Että hetki, kun lähtee liikkeelle, ihan varmasti niissä myöskin onnistuu. Eli kannattaa pistää usvaa putkeen.